Hei. Mä oon tässä kuukauden aikana saanut luettua loppuun mun Goodreads-tavoitteen 60 kirjaa tälle vuodelle. Mikä on itse asiassa joku vuosi mä luin 61 kirjaa, mutta nyt mä oon siinä 61 tietääkseni. Mutta kun niitä lukee monta yhtä aikaa, niin niitä valmistuukin myös monta yhtä aikaa. Mutta mä ajattelin kirjalogin sijasta kertoa mun syyskirjoista, mitä mä tykkään lukea syksyllä yleensä. Ja nyt varsinkin tänä syksynä, koska nyt kirjatavoite on saavutettu tältä vuodelta. Ja mä ajattelen, että mieluummin silleen niin kuin pääsee sen ylitte, kun lisää siihen. Eli täydellinen mahdollisuus lukea uudestaan kaikkia kivoja kirjoja. Ja onkin tässä aika paljon, mitä mä luen uudestaan. Ja mä lähden ihan ensimmäisenä mun ihan ensimmäisestä kirjasta, mitä mulle on ikinä luettu, siis tällainen niin kuin pitempi kirja. Lastenkirjoja kyllä, mutta tää Mestaritontun seikkailut luettiin meille tarhassa Inkerin puiston päiväkodissa. Ja tää on hirveän rakas kirja mulle ja tähän perustuu mun mielensisäinen maailma pitkälti. Ja mä päätin nyt, että mä tänä vuonna luen tämän uudestaan. Mä aina välillä lainaan tämän kirjastosta ja luen sen, mutta nyt oli hyvä sauma ja tää on, mä tiedän onko tää syksyinen kirja, mutta tää on aivan ihana kirja. Sitten vähän suurempi projekti. Hankin tässä tällaisen nätin painoksen, valtavan painoksen kaikista noista Sormusten herroista englanniksi. Mä oon aina halunnut nämä erikseen, koska näitä kun lukee, mulla on sellainen pokkariversio tästä ollut aiemmin, mihin mä oon merkkaillut paljon kaikkea kirjoittanut. Mä en tiedä, raskiinko mä tähän kirjoittaa mitään, mutta tää on tosi kaunis painos. Tässä on Tolkienin suunnittelemat kannet kaikissa näissä. Ja mä itse asiassa luin tuossa näitä ennen Hobbitin, josta mulla on tällainen painos. Ja tämän tarina on itse asiassa mielenkiintoinen. Ei itse asiassa tämän kirjan, vaan mun edellisen painoksen Hobbitista, koska musta oliko se pari vuotta sitten keväällä. Mä olin yöllä pökännyt mun kumovesipullon pois sängystä. Ja aamulla kun mä heräsin, mulla oli lattialla tietokone ja kaikenlaista muuta, niin kuin elektroniikkasälää ja tollainen jatkojohto. Ja mä tiedän, olisiko mitään tapahtunut. Mutta se kuumevesipullo oli mennyt rikki ja vedet siitä oli valunut lattialle. Ja mun hobitti oli siinä lattialla. Se oli ihan pokkaripainossa, sellainen musta kantinen, jossa on punainen lohikäärme päällä. Ja se oli imennyt kaikki ne vedet itseensä. Ja kenties se pelasti mun hengen, että mä en kuullut sähköiskuun, koska siinä oli myös niin kun mun kännykkä oli sängyllä. Ja sitten, koska se on edelleenkin mulla se painos, mutta mä en oo sitä nyt lukenut, koska se on aika haurassa kunnossa. Mä en raski heittää sitä pois, koska siinä on paljon muistiinpanoja, koska mä joskus vertailin sitä englanninkielistä niihin kahteen suomenkieliseen käännökseen, mitä siitä on tehty. Niin siinä on niitä muistiinpanoja ja kaikkea muutakin sälää siellä välissä. Mutta sitten mä löysin itse asiassa Forbidden Planetista Lontoosta tämän, jossa on myöskin Tolkienin tekemät kannet, mutta tosiaan enemmän värejä tässä kuin mitä silloin siinä alkuperäisessä painoksessa pystyy olemaan. Ja tää on tosi nätti, kiva, pieni kirja. Siltikin edelleenkin kaipaan sitä mun vanhaa painosta, mutta ihan hyvä korvaava versio. Ja nyt mä oon vasta ensimmäisessä osassa, eli Fellowship of the Ringissä, mutta tässä vähitellen etenen. Ollaan vielä Hobbittilassa, eli ei ole vielä Merja ja Pippin ei ole muistaakseni vielä, ne ei ole vielä edes tullut sinne että Frodo on jo 50, mutta Samin kanssa vasta valmistautuvat lähtemään Hobbittilasta. Ja
Sitten mä oon tässä pikkuhiljaa tämän vuoden aikana itse asiassa lukenut uudestaan Pottereita. Ihan vaan sen takia, koska siitä on tosi pitkä, kun mä oon lukenut ne. Ja mä en itse asiassa ole edes nähnyt kaikkia niitä elokuvia, koska mä pidän niistä värimaailmasta, mikä vaikuttaa hirveän paljon mulla. Mutta nyt mä ajattelen, että kun mä yleensä kuuntelen, mulla on Stephen Fryn lukemana nämä äänikirjat, mutta mä ajattelen, että kun sitä keskittyy paljon enemmän silloin, kun oikeasti lukee sanoja, niin mä otin nämä uuteen käsittelyyn ja tällä hetkellä justiinsa siellä keitetään Polyjuice Potionia Moaning Myrtlein vessassa, että kohta ne menee tekeytymään grabiksi ja goiliksi. Ja sitten mulla on tällainen perinteinen syyssarja, mitä mä nyt muutaman vuoteen en ole lukenut, mutta mitä mä oon aika usein lukenut syksyllä. Mä muistaakseni löysin nämä aika silloin, kun näitä on alettu kirjoittamaan. Eli tää on tällainen Anu Holopaisen Syysmaa-sarja. Ja mulla on tässä nyt kirjat 4 ja 5. Joo, 4 ja 5. Näitä on 6 kirjaa yhteensä. Ja se sijoittuu sellaisen maahan, jossa on pelkästään koko ajan syksy. Lyhyt kesä. Ja mä oon jotenkin tykännyt vaan lukea näitä syksyisin, koska pääsee sellaiseen syystunnelmaan. Sitten koska syksyllä alkoi aina koulu, niin mulle tulee joka syksy sellainen olo, että nyt täytyy lukea jotain tietokirjoja. Tänä vuonna mä oon muutenkin lukenut aika paljon tietokirjoja ihan huvikseni, mutta nyt mä valkkasin. Mä oon muuttamassa tässä tällä hetkellä vielä äidin luona kortteeraan muutaman viikon, niin mä valkkasin John Mulleinin How Novels Work-kirjan, kun sitä kirjaa itsekin kirjoitan. Tämä on ihan mielenkiintoinen. Tämä perustuu, John Mullen on kirjoittanut Guardianille sellaista kolumnisarjaa, jossa kritisoi populaareja kirjoja, siis ei edes mitään uusia kirjoja, vaan sellaisia, joita löytyy pokkareissa ja joita käsiteltiin paljon noissa lukijaryhmissä esimerkiksi. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen. Mä oon vasta alussa tässä, mutta mä luen tätä hitaasti ja teen muistiinpanoja ja kirjoitan tänne alleviivaan ja kaikkea sellaista. Sitten tämä ei ole itse asiassa, tämä on lukenut joskus aikoinaan, mutta mä otin tämän nyt uudestaan käsittelyyn sen takia, koska tämä sopii mun mielestä syysaikaan. Ja sitten tämä on mielenkiintoinen ja myös sen takia mielenkiintoinen, että yksi mun ystävä, joka asuu Lontoossa, opiskelee siellä elokuvan tekemistä, niin tekee tästä websarjaa. Se ei ole vielä, se on kuvattu jo, mutta se on vielä niin kuin teikkausvaiheessa niin edespäin. Eli Edgar Lee Mastersin Spoon River Anthology, joka on siis runokokoelma, jossa käydään läpi hautoja, jotka on hautausmaalla. Ja jokainen haudan asukas kertoo tarinansa. Siinä oli mun syyskirjat. Mä varmaan päivitän jossain vaiheessa mun viimeisimmät lukemiset myöskin ihan kirjoitetussa blogimuodossa. Hyvää lukemista!